Korpi Forest ja taukotorstai tässä, tervehys. Sellaisia tänään mielessä yllättäen kuin palautuminen. Ja palautumisen ehkä yksinkertaisempia muotoja työpäivässä on tämä tauotus. Mutta tautostakin voidaan katsoa niin monelta eri kantilta. Ja tässä olen itse miettinyt sitä, että mitenköhän ihmiset näkee tämän tauotuksen. Eli otetaanko tauko niin kuin ennen sitä työn alkamista, tehtävän alkamista, sen jälkeen vai sen kuin lomassa? Eli onko se niin kuin reaktiivista vai proaktiivista? Eli tämmöisillä ajatuksilla tänään, ettei se ehkä niin yksinkertainen olekaan. Tai en tiedä. Taukotorstai kiittää. Moi!